Heipä hei, musut ja mulkut. Autoparkouria tällä kertaa tarjolla. Kurkataan tosta. Minkä näköistä seutua olisi? Saataisiin mennä. Ykkönen, kakkonen, kolme ja niin edespäin. Katsotaan päästäänkö ihan loppuun asti, joka on tuolla. Tarkoitus olisi päästä tuonne pikkuiselle saarelle, mikä tuolla möllöttää. Siinä ei tietenkään ehjänä pääse tuolta alas, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Ja ilmeisesti tämä perus pikappi on tässä hommassa se, millä tämä tehtävä pitäisi suorittaa, mutta koska me olemme erilaisia, niin vaihdetaan joku muu auto. Se voi olla, että me joudun vaihtamaan se auton sitten takaisin päin, mutta no hitsi, eikö mulla täällä ole tuolla. Pajero on ollut aika hyvä. Olen tykännyt tästä Pajerosta, niin kokeillaan runkkarilla ajalla vähän sen. Okei, ykkönen. Tämä oli varsin easy peasy. Sinne ei pystyisi meikäläinen mokaamaan. Oi! Hyvin sanottu. Se Range Rover tähän sun on ehkä paremmin. No joo. Tähän kääntyy laiskasti. Mä kannan sittenkin huono valita tähän hommaan tähän. Perkele. Tää on semmonen juttu, että tallennetaan tää tähän. Ajan padilla taas, koska tätä on vähän vaikeampi. Ei. Vaikeampi ratilla ajaa, luulisin, että koska täytyy ottaa kuvakulmaa vähän eri tavalla. No ei jumalauta, tämähän olikin vaikea tehtävä. Mä en tästä tiedä tekniikkaa, mistä tässä pitäisi mennä, niin se vähän vaikeuttaa tätä hommaa. Voinko vaihtaa sittenkin siihen? Täällä on tossa automaatti. Vaikka pistää vihreä. Toi tuota pois päältä. Ei! Tässä saattaa mennäkin tovi. Eikö se kippaa tässä nurin? Ei hyvä. Tää ristiriipunta asento on vähän paha tässä. Nope. Jumakauta. Tähänkö tämä tökkäsi heti tähän? Ei. No ei helvetti, ei tästä nyt kyllä meikäläisen taidolla pääse mihinkään. Ei, en mä tiedä mitä se pitäisi mennä. Tämä on toi surkea lopputulos, jos tästä ei nyt. Ja tähän ristiripunta asentoon, niin se. Op. Almost. Vielä yksi kerta, että se onnistuu, niin mä hyppään tämän kohdan ylitse, koska ops, toi ei lasketa, koska toi on ihan selkeä oma ohjauserhe. No ei, vielä yksi. Tää pitäisi selkeästi tietää, mistä kohtaa tuossa pitää mennä. Ja sitähän mä en tiedä. Mä luulen, että se pitäisi mennä täältä niinku. Vitsat! Ei. Huijaamme sen verran, että varppamme tänne kakkospaikalle. Katsotaan, olisiko tuo kolmonen helpompi. Vop. Näköjään ei ollut. Perkele! Tässä pitää mennä hyvin rauhallisella linjoilla ja näin.
Alrighty. Tässä pitää mennä varmaan silleen kohtalaisella vauhdilla. Vitsi, tämähän jyrkkä. Jessus sentään. Koska kamera näyttää siihen menosuuntaan, kiitos. Ei jumalauta! Tää on vaikee. Vaikee tehtävä. Ensimmäinen oli ylimääräisen helppo ja tässä ei yhtään auttaisi, jos toi kamera näyttää niinku. Ups! Didn't see that coming. Nyt mä menin vähän urheilemaan liikaa. Joo, tää tuo tässä naamallensa, jos tulee pikkusen liian kovaa. Nyt jos se näyttäisi tuo kamera taas oikeaan suuntaan. Olin äsken sanomassa, että tämähän oli helppo tää loppu, mutta sitten tipuin tieltä ja luota, että se on suoraa, kyllä. Kolmas ulottuvuus saavutettu. Tehdään tähän taas toi paikkatallennus. Jaha, väärin päin. Nelonen. Tää on, jää varmaan kans tekemättä, koska no eläin pyöri kamera ihan mihin sattuu. Vapsis. Siinä oli jotain. Aha. Tuotakaan arvon, että tos tommonen. Tollanen on. Nyt näyttää taas hyvin haasteelliselta tää kohta. Älähän mit... Oh! Et oo toisessa jäi tonne. Voi pippeli. Uudestaan se otettava. Op. Nousee, nousee. Tää varmaan näppäimistä on sitten aika mahdoton ajattavaa, kun tota vois vaan kaikkea tai mitään, tässä pädillä pystyy sen tää vähän sen ohjaamaan. Yes, nelonen oli siinä. Viitosessa näyttää on aikamoinen hyppyri, tai siis ylämäki, alamäki yhdessä kulkien. Näkyvyys on vähän kehnonlainen. Hetken, onko tuolla aukko välissä? Vai! Jahas, jahas, jahas. Vittu! Satanan kamera, kun se... Kamera vaihtaa sen suunnan yhtäkkiä toiseen suuntaan. No! Nyt jos pystyttäis tiellä suurin piirtein, niin tämä olisi mahdollinen. Voi pippeli! Sieltä näyttää enemmän vauhtia. Ei! Helvetin 16. Melkoinen sadisti on kyllä tehnyt nää kerehtävät. Ops, ops. No ei!
Jos on pidettävä sopiva määrä vauhtia tai muuta, se lähtee, tulee perä edellä. Nope. Oh fuck. Stop, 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 stop. Fuck. Tämä on. Op. Yhtään helpota se, että... Et jarru on myöskin pakki. Yhtään helpota myöskään tää, mikä tällä näyttää on tulossa nyt. Tää olisi varmaan helpompi. Älä tipu sinne. Voi crap, crap, crap. No siihenkö se nyt jäi? Nousi se. Hop. Nyt pitää ajaa nyt niinku vastakkaiseen suuntaan. Kääntää siihen suuntaan, mihin arvelee, että ei pitäisi kääntää. Taitaan sinne päin. Oh, Jesus! Pysähän nyt jumalauta paikalle, kun se aina kulkee johonkin suuntaan. Nyt pitäisi selvitä vielä tästä kääntämään. Tää ei ole helppo. Tuli se sieltä. Aina tässä kohtaa tämä poikki ja palataan seuraavaksi paluun takaisin. Heippa hei.